Jatka! Tän... Unohtakaa tuo. Täällä on taas Sofia ja Tessa pelaamassa Minecraftia. Hei, pikkuveli, jätä se ovi rauhaan. Kuten kuulette, musiikkiboksi on käynnissä. Mikä digiboksi? Musiikkiboksi. Ja yksinäinen suihtu täällä. Se on maukeksi. Onks nyt yö? Yes. Me voitais nukkua tää sade pois. Toisa sitä aina. Ja muuten arva mitä? No. Keksi! Äiti tuli. Se just räjähti. Keksi. Mä en viimeksi sanonut keksi, joten nyt mä sanon keksi. Keksi. Tää on hyvä musiikki. Joo. Jamalaan. Jamalan, yummy, jamalan, yummy. Woo! Missä oikeesti nää hepat? I don't know, kun mä käyn sitä... Pystyks Niin, te ette varmaan tiedä, mutta tällä hetkellä mä yritän etsiä heppaa, että mä saisin ratsastaa. Ja mä yritän laittaa niille näin panssarit, niin sit mä voin ratsastaa. Ja kulkeminen olisi nopeampaa. No sä oot kyllä sit ihan väärällä suunnalla. Miten niin? Täältä löytyy helpoiten. No mä just niinku... Päinvastaisessa suunnassa. Täällä oli kerran niinku ihan sairaasti ympäri, mutta nyt kun niitä etsii, niin ei missään. Niinku ei toda. Ei! Sä et posu tule. Ei todella. Like serious? Täällä on mun povi. Niinku missä? Joo, mun pikkuveli just häiritti tossa. Joo. Tosi ärsyttävää. Pakko. Missä muka täällä on heppoja? Kertokaa teidän lempijääkiekkojoukkueet. Synttärillä Tapparan pelipaidan. Ei kiinnosta. Joo. Tiedätkö siis ketään ei kiinnosta toi? Olli Palonen. No voiko no niin. Missä ne hepat? Se mäkin, siis niin kun me etsitään heppoja, ei löydä mistään. Sit kun me Se pitää saada satula No, ennen kuin sä voit laittaa armori. jos käytettäisiin yhteistä hevosta. Mikä teidän Se ei ole mahdollista. YouTube-kanavan nimi on? Siis. No, hei nyt, ole hiljaa tai muuten niinku. Sösseliini. Voitko oikeesti lopettaa? Ja joo, Missä ne hepat? Au. okei, anyway, mä jatkan nyt mun talon rakentamista. Hepat. Rottamisessa. No kun te että maasta olisi löytynyt satula, vitsi mä pettyin. Kun mulla löytyikin maasta sen sijaan tollasia. Pumpkin. Pumpkin. Missä ne hepat? Tapais mä vikan. Just ennen Netherin menoa mä tapoin, tai jälkeen, mä en muista. Mä tapoin yhden hepan. Sen jälkeen kaikki katos. No, en mä tiedä. Katteleeko sä muuten näitä videoita sen jälkeen, kun mä oon nää julkaissut? Välillä. Mä kattelen. Totta kai sä kattelet. Of course. Course. Hui! Miksi sä sinne menit? Mä olisin Rottaflessa. Yäk!
kerrottelisesti, mutta toi rakastaa sitä. Mä tuun täältä muuten just nyt pois. Keksi, Wow. keksi. Keksi. Mä ajattelin, että jos mä menisinkin tonne talvimaisemaan. Nyt mä löysin hevosen. Keksi. Siellä on hevonen. Keksi. Ei, sun pitää eka tehdä sitä sun omaa. Et sä voi heti sitä laittaa. Joo, mä tiedän, mut kunhan vaan... Mut mä kesytän tätä nyt. Mä menen seikkailulle tonne talvimaisemaan väkisin. On varmaan mitä järkeä, mutta... Hei, tosi järkevältä näyttää. Tuolla on saari, missä on hiekkaa, siellä on niinku luminen puu. Jes, se on mun. Kato mua. Ja mun heppaa. Oh my god. Sillä neteri. Ben. No eteen. Ei lemmikkejä voi tuoda neteriin. Joo. Mun pitää tehdä tälle oma Tiedätkö mitä mä löysin? Koli. Pitää tehdä tälle aitaus. Aha. Mä nyt vaan seikkailen täällä ympäriinsä, että... Sillä aikaa se pysyt täällä, heppa. Noniin. Kun mä teen aitausta, mun heppa pysyy tuon aitauksessa. Hei, mä löysin keskeltä tyhjyyttä kaivon. Joo, se tarkoittaa yleensä, että kylä on niinku 2000 blokkiin tiessä. Tai niin mun veljet ainakin sanoo. Mä en kyllä usko sitä, koska mä en oo koskaan löytänyt kylää. Niin, en mäkään. Sen läheltä, joten bye! Siis ei tää video loppunut vielä. Niin. Joo. Joo, nyt joku järkevä paikka mun hevoselle. Täällä takana. Niin, joku tuli yhdessä kaivoksessa. Täällä sillä kaivoksessa talli? oli joku heppa. Joo, täälläkin oli heppa. Tämmönen hiilen näköinen. Mä oon kertonut, tiedätkö? No, Tuo nimi on Lumi. Hei, kyllähän mä löysin kyllä meidän kylän. Hehehe. Hauska. Musta lammas. Suvun musta lammas. Hehehehe. Ole niin hauska. Tää on nyt mun hepanaitaus. Älkää kysykö miksi rikoin maata tuosta. Matti ei pohjaa. Viedään. Käytän yhden kyläläisen tätä pihaa mun hepanaitauksena. Onko se väärin? Ei, se on sun kylä. Ei niin sitä suutu, ne ei oikein suutu mistään. Nimittäin ne jää paikoille. Se suuttuu vasta sit kun zombi syö ne, niistä muuttuu vihreitä. Niin, sitten. Mut siis, jos niillä on aina tietysti se iso nenä. Meloneita. Mun meloneita. En mä nyt niitä ollut varastamassa, kun heti oot lavastamassa. Miten? Kuuntele tätä. Niin. Tää juoksentelee. Tossa on toi suvun musta lammas. No ihan sama. Nimesimme kaikki mustat lampaat suvun mustiksi lampaiksi. Sitten on myöskin suvun pinkit lampaat, violetit, vihreät, yömäs. Hei, miksi musiikki loppu? Kappale loppu. Laitetaanko creepyä musiikkia? Ei. Te kuulostaa niin aidolta. Mut toisaalta hepät ei pysty uimaan. No siispä sitä paremmalla syyllä. Povi nyt tonne ja let's go to be. Rihannan uusi biisi. Tuo ovesta ulos.
Nää! Mun oma heppa ei. Älä laita mua puskaan. Moikka! Onko toi mun heppan söpö? Nytkö vasta huomaa? Niin söpö. Oh come on, siis mulla on niinku maatosta killinen. Voihan. Mitä järkeä? Oikeesti. Siis miten mä... On 33 levua. Okei, toi musiikki on aika lujaa. Ota mun musiikki. Mitä se toinen musiikki? Se oli kivempi. Move out. Mä näin sitä kerran ja se kuoli. I'm so sorry to hurt me. Ai se heppa vai? Ei. Mun kyläläinen. Mä kyläläistä kerran ja se kuoli. Oi ei! Okei, mua ei kyllä haittaa yhtään kyläläistä. Mut joo. Diamond Mieka, tekisikö Diamond Mieka? En tiedä. Haluatko sä tuhlata semmoista miekkaa No. vielä? Enpä toisaalta, mut me lopetan tämän videon nyt Ja tähän. moi!